No niin, tervetuloa taas kerran kaikille meikäläisen ja Eliaksen höpöttelyjen pariin. Tämä on kyllä, tuossa tulee aina ihan yhtä hyvälle fiilikselle tästä meidän höpötellään introsta. Se on kyllä aika nautinnollinen, mutta tulitinko tänne nyt kuuntelemaan asiapuhetta vai höpöttelyä? Mitä sinä olet Elias mieltä? No mä luulen, että Alvinilta ainakin on, mä veikkaan, että mitä se mahtaa olla. Etköhän sinäkin tiedä, mitä siltä on tulossa, kumpaan noista. Niin, Alvinilta tulee ainakin höpöttelyä, se on selvä, mutta muuten lähdetäänkö me siitä sitten pidemmittä puheitta suoraan Alvinan videon pariin? No mennään suoraan, ei asiaa vaan höpöttelyyn. Höpötyksiin. Nyt on puhuttu paljon tästä EU:n elvytyspaketista ja tutkimuksesta, jonka mukaan suomalaiset suhtautuu siihen kaikista kriittisimmin koko EU-alueen kansalaisista. No heti tähän alkuun, niin voidaan miettiä, että mistäköhän voisi johtua, että suomalaiset suhtautuu siihen niin äärimmäisen kriittisesti. Väittäisin, että se johtuu siitä, että suomalaiset on ehkä kaikkein suurimpia nettohäviäjiä tässä leikissä. Väittäisin näin, että Saksalle ja Ranskalle, niin he saa sentään niin jotain hyötyä sitten takaisinostoina sieltä Italiasta ja Espanjasta päin, mutta suomalaiset ei saa sitäkään vähän. Niin, en mä tiedä, saako Saksan ja Ranskan tavalliset kansalaiset sitten niin paljon. Ehkä Saksan autoteollisuus hyötyy siitä, kun Italialle maksetaan ja sitten italialaiset ostaa saksalaista autoa. Saksan kansa, mä en tiedä, hyötyykö he sitten niin paljon suorasti tai epäsuorasti. Mutta Suomellahan tuosta on lähinnä tappiota. Me taidetaan olla yksi suurimpia tämän maksajia, tämän paketin maksajia per capita. Että ymmärtäähän sen, että suomalaiset tykkää siitä. Ja sitten kun poliitikot on aivan täydellisesti epäonnistuneet vakuuttamaan kansalaiset siitä, että tästä paketista on jotain hyötyä meille, tai siitä, että sillä on mikään kunnon legitimiteetti, kun meillä on ihan omaakin velkaa. Suomihan on velkaantunut vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen joka ainoa vuosi ilman yhtäkään poikkeusta. Koko ajan valtio tekee lisää velkaa. Me ollaan menossa kovaa vauhtia kohti seuraavaa 90-lukua ja suuria leikkauksia. Ja täällä vaan meidän poliitikot laittaa tuosta 5 miljardia muualle, niin kuin se olisi pikkujuttu. Niin, ja sitten tässä on sekin, että ihan tuosta noin vaan heitellään rahaa tuonne. Ja sitten tässä kohtaa perusteluna käytettiin, kun annetaan tätä rahaa sinne, niin käytettiin perusteluna sitä, että me ollaan rikas maa ja meillä on varaa. Ja sitten kumminkin, niin nyt tässä pari päivästä tuli taas tietoa siitä, että valtiovarainministeri Matti Vanhanen sanoi, että me ollaan niin köyhiä ja meillä ei ole varaa tukea meidän yrityksiä. Niin sen takia suomalaisia yrityksiä ei voida tukea samalla tavoin kuin ruotsalaisia, tanskalaisia ja norjalaisia yrityksiä. No sehän on mahtavaa, että kohta meidän yritykset kaatuu sitten, että ainoa mitä niille antaa tukena on tämä laki, että ei saa ottaa velkoja, ei saa periä velkoja toiselta yritykseltä, tai ainakaan niiden kautta laittaa sitä konkurssiin, mutta just näin, että mutta rahaa ei sitten riittävästi tule ainakaan tärkeisiin kohteisiin, mutta EUlle, Italialle riittää kyllä rahaa. Aivan uskomaton toimintaa, joo. Ja siis Matti Vanhanenkin vielä, hänhän oli sitä mieltä juuri, että me ollaan tosi rikas valtio ja meidän pitää kantaa vastuuta. Paitsi itsestämme. Niin. Tänään keskustellaan vähän siitä, mistä tässä hommassa oikein on kyse ja miten suomalaiset oikeasti suhtautuu Euroopan unioniin. Näistä lehtiotsikoista. Tässäkin mennään nyt heti hienosti päälailleen. Äsken puhuttiin, että keskustellaan siitä, että suomalaiset suhtautuu negatiivisesti tähän tukipakettiin. Mutta nyt tässä tuli taas tämä silmänkääntötemppu, että käännettiin heti tämä asia, että nyt puhutaankin siitä, kuinka suomalaiset oikeasti suhtautuu Euroopan unioniin. Nämähän on kaksi eri asiaa, miten suhtaudutaan Euroopan unioniin ja miten suhtaudutaan tähän tukipakettiin. Nämä on kaksi ihan eri asiaa, ne on mitään tekemistä käytännössä keskenään. No ainakin sanotaan, että niillä ei kovin paljon ole tekemistä keskenään. Ei nyt ehkä ihan täysin eri asioita ole, mutta se on kuitenkin olennaisesti kaksi eri asiaa, että aika moni ihminen, minä mukaan lukien, sanon, että Euroopan unioni tai jonkinlainen tiiviikö eurooppalainen yhteistyö on hyvä asia lähtökohtaisesti. Euroopan nykyinen tapa hoitaa asioita ei ole kauhean hyvä, mutta en toivoisi, että Suomi lähtisi kokonaan EU:sta pois. Mutta siis se, että olen tätä mieltä, niin se ei mitenkään poista sitä, että mä olen äärimmäisen kriittinen tätä huijauspakettia kohtaan joka tapauksessa. Niin ja siis just se, että suomalaiset on Euroopan unioni, niin
Euroopan unionin ei tarvitsisi tehdä tämmöisiä tukipaketteja, jos ei haluttaisi tehdä. Siis ei meidän olisi pakko tehdä tämmöisiä. Me voitaisiin hoitaa tämä kauppa-alue sun muu, vaikka ei olisi tämmöisiä tukipaketteja. Ihan hyvin. Joo, ihan hyvin voitaisiin hoitaa. Ja se, että nyt Italia lahjotaan pysymään EU:ssa ja Espanja ja Kreikka samalla tavalla lahjotaan pysymään EU:ssa, niin sen sijaan meidän pitäisi antaa siis valtioille itsemääräämisoikeus. Jos he haluavat lähteä, niin he saavat lähteä. Ja sitten jos eivät halua, niin... Että siis kyllähän EU:n pitää olla niin hyvä, niin houkutteleva paikka eri maille, että he haluaa pysyä siinä vapaaehtoisesti ilman, että heitä pitää lahjoa koko ajan. Nimenomaan siis. Nyt me lahjotaan porukkaa pysymään tässä Euroopan unionissa. Todennäköisesti se Heikki Luodon ajatus siitä, että tämä tukipaketin idea on se, että Italiassa rupesi kansaa nousee niin kuin vastarintaan suhteessa EU:hun, niin nyt oli pakko niin kuin tehdä jotain. Tämä EU vaan ostaa tällä sen, että kansalaiset Italiassa ei haluakaan erota, kun saa ilmaista rahaa EU:lta. Joo, totahan on sanonut aika monetkin, että Italiassa yli 50% kannatus alkoi jo olla näillä eurokriittisillä puolueilla, niin sitten sen takia herättiin, että nyt on pakko lahjoa niitä. Ja no, se on se, mikä se on toki sitten. Nolla toleranssilla sanoi, että Suomi ei lähde EU:sta. No ei kovin helpolla varmasti kyllä ainakaan, mutta mennään eteenpäin. Voisi olla käsityksen, että suomalaiset tosi paljon vastustaa jollain tavalla EU:ta ja etenkin tätä elvytyspakettia, mutta 62% suomalaisista kertoi tässä tutkimuksessa, että he uskoo tämän paketin elvyttävän taloutta. Ja... No niin, ja taas päästään tämmöiseen niin kuin humpuukijuttuun. Kun kysytään, että kuinka moni uskoo, että tämmöinen paketti elvyttää taloutta EU:ssa, niin mäkin vastasin, että elvyttää. Totta kai tämä paketti elvyttää EU:n taloutta. Aina kun annetaan rahaa, ilmaiseksi rahaa johonkin, niin totta kai se elvyttää. Sehän on päivän selvä asia, että se elvyttää taloutta. Että kun otetaan velkarahaa ja lyödään se markkinoille ja ruvetaan ostamaan markkinoilta sillä velkarahalla tuotetta ja palvelua, jolla saadaan sitten yrityksille taas sitten niin kuin asiakkuutta ja yrityksiin lisää rahaa, niin totta kai se parantaa taloutta. Se on päivänselvä asia. Mutta se, että se parantaako se Suomen taloutta, niin se on sitten ihan eri asia. Tämä heikentää Suomen taloutta, vaikka tämä toki parantaa kokonaisuutenaan EU:n taloutta. Siinä mielessä siis, että ne maat, jotka muuten menisivät tosi huonosti, niin ne pärjää paremmin, mutta jokuhan tässä on se kärsijä ja Suomi on nyt se kärsijä. Niin ja mielenkiintoista tuossa on, että kun sinäkin olet nyt siinä 62%, niin Alvin antoi ymmärtää, että sä olet sitä porukkaa, jonka mielestä EU-elvytyspaketti on siis jes, hyvä, ihanaa. Sä et taida olla ihan sitä mieltä, että se on jes, hyvä, ihanaa. Mut tässä tullaan just tähän, mikä on aika monesti tämä juttu, että puhutaan, että tilastot valehtelee. Niin tässäkään kohtaa, niin tilastohan ei valehtele. Alvin valehtelee, kun hän tekee ihan omia johtopäätöksiään sitä tilastosta ja muokkaa pikkusen sitä, mitä se tilasto kertoo. Niin aivan oikein, että onko se ikään kuin tämä valhe, emmä valhe Alvinan tilasta, tai Alvin tulkintatilastosta ehkä pikemminkin. Niin. Tilastohan ei valehtele. Niin, että valhe, emmä valhe tulkintatilastosta. Joo, se voisi olla varmaan ihan hyvä. Ja tosiaan, kun miettii sitä, että miten 2 miljardia nyt sitten käytetään, mitä Suomi saa sen kompensaatioiden siitä, että me maksetaan 7 miljardia, niin siitäkin nyt 1 miljardi menee sitten tähän niin sanotun vihreään siirtymään, tai mikä se nyt sitten ikinä onkaan. Niin kuin sinun videollasi juuri tuo Mari Ohisalo kertoi, että puolet siitä rahasta, mikä me nyt saadaan, niin se menee saman tien johonkin humpuukiin. Ja parastahan tässä koko humpuukissa olisi se, että kun nyt tehtäisiin vielä niin, että kun me saatiin nyt sitä rahaa sieltä, tai siis saadaan se omamme takaisin sieltä siitä on lähtenyt niin kuin 66% pois päältä ensin, niin nyt me laitetaan sitten se miljardi, laitettaisiin se miljardi vihreään siirtymään, ja sillä miljardilla rakennettaisiin, annettaisiin se Nesteelle, jotta Neste voisi rakentaa sinne Rotterdamiin sen jalostamon. Niin mun mielestä tämä olisi niin kuin se paras käyttökohde sille Suomen vihreän siirtymän miljardille, eli tuetaan silläkin rahalla sitten vielä niin kuin Hollannin taloutta. Mun mielestä se olisi hyvä idea. Joo, siis kuulostaa ihan mahtavalta vihreältä logiikalta. Ja ihan pikkuinen, pienen pieni semmoinen sarkasmivaroitus tuohon äskeiseen. Aha, okei, nyt täytyy muistaa, että aina kun Niko sanoo jotain, niin hän ei sano sitä ihan vakavissaan. Halla-ahokin kohdalla toimittajilla on usein vaikeuksia ymmärtää niin kuin sarkasmin ja vakavasti puhumisen eroa, mutta se on hyvä, että sä autat toimittajia tässä, jos joku katsoo tätä vaikka. Niin nyt se on tietää sitten. Kannattaa olla sillä niin kuin tarkka tässä, koska se helpottaa sitten toimittajien työtä, kun he seuraa tätä.
Ja näin ollen ei ole mitenkään niin, että valtaosa suomalaisista vastustaisi sitä pakettia. Tutkitusti ainoastaan 17% suomalaisista pitää EU-jäsenyyttä Suomelle huonona asiana. Ja 69% kokee, että Suomi on hyötynyt EU-jäsenyydestä. Toki tässä kohtaa ollaan sitä, että mä oon kyllä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että Suomi ei ole hyötynyt EU-jäsenyydestä. Jos katsotaan kokonaisuutta ja otetaan siihen mukaan myös emujäsenyys, niin Suomi ei kyllä missään tapauksessa ole hyötynyt tästä kokonaisjäsenyydestä. Mutta sitten taas tässäkin on vähän se, että kuinka paljon suomalaisia on lehdistön sun muun kautta koko ajan aivopesty siihen, että Suomi hyötyy tästä EU-jäsenyydestä niin ja niin paljon, jotenka sen takia me ollaan mukaan hyödytty tästä. No mä arvioin, että Suomi on hyötynyt nimenomaan EU-jäsenyydestä kyllä, mutta siis eurojäsenyydestä taas on ollut selkeä haittaa. Mä arvioisin tuolla tavalla suurin piirtein, että EU-sta mä en itsekään olisi lähtemässä jo ihan pelkästään niiden poliittistenkin asioiden takia, että kyllä mä haluan, että Suomi on kuitenkin länsi-integroitunut eikä Venäjän etupiirissä. Se on kuitenkin tosi tärkeä asia. Toki EU:ssa on paljon parannettavaa ja Suomikin voisi ponnekkaammin omaa intressiään vaatia ja vaikka liittoutua sitten joidenkin muiden maiden kanssa kuin Saksan. Kun Suomi on nyt yrittänyt Saksan kanssa liittoutua koko ajan ja se partneri, tai siis tämä liittohan on hyvin epätasainen, että Saksa on sekä päättäjä ja Suomi on sitten juoksupoika. Juuri näinhän tämä on mennytkin. Joo, kyllähän EU:sta varmasti Suomellekin olisi hyötyä, jos me otettaisiin EU:ssa esimerkiksi samantyyppinen linja kuin Puola tai Ukraina tai joku tämmöinen maa, että me ruvettaisiin oikeasti ajan omaa etuamme siellä. Niin kuin meidän toki pitäisi tehdä. Niinhän meidän pitäisi toimia. Meidän pitäisi ajaa sillä ihan tylysti omaa etua niin kuin kaikki muutkin. Eihän kun kukaan muu kuin suomalainen ei tule pitämään Suomen etua, jos ei Suomi sitä itse tee. Mutta meillä on Suomessa joku ihmeinen naivi ajatus siitä, että kyllä Saksa meidät pelastaa ja Ranska, kun me vaan ollaan kiltisti ja tehdään niin kuin ne sanoo, niin kuin se on paras ratkaisu. Meillä on aina ollut Suomessa vähän tämä, että me halutaan aina, että meillä pitää olla joku, joka kertoo meille, mitä tehdä. Ja tässä kohtaa just sama homma. Meillä on niin tämmöinen pakottava tarve siihen, että jonkun pitää kertoa meille, mitä me tehdään. Ennen se oli Neuvostoliitto, sitten me oltiin muutama vuosi sinne vapaina ja nyt me löydettiin se sitten Brysselistä se päättäjä meidän puolesta. Niin, tai ehkä Berliinistä pikemminkin, mutta no joo. Just sitä kun miettii, että niin kuin miten Suomi voisi parantaa omaa asemansa EU:ssa, niin sehän ei vaatisi edes mitään kauhean vaikeita juttuja. Jos ajatellaan tätä matukriisiä 2015, me oltaisiin voitu vaan laittaa rajat kiinni. Okei, EU sanoo, että näin ei saa tehdä, mutta olisiko nyt oikeasti niin paljon välittänyt sitä, vaikka Suomi olisi sitten jättänyt tottelematta sitä? Tai nyt, kun EU ilmeisesti sanoo, että me ei saada laittaa rajoille koronatestauksia, niin tehdään vaan. Onko se nyt oikeasti niin paha asia, että EU sitä kantaisi Suomelle vuosikymmeniä kaunaa, jos me ajetaan tässä omaa etuamme, kun eihän sitä oikeasti ole niin paljon haittaa vaikka Saksalle. Mitä Saksa sitten välittää, että tekikö Suomi nyt sitten niin tai näin? Ja siis kun kaikki muut voi tehdä niin. Kaikki muut niin. Voi tehdä mitä haluaa. Ihan täysin ihan surutta, ei ketään kiinnosta. Tällä ei tietenkään tarkoita pelkästään vaikka taloutta tai liikkuvuutta, vaan myös rauhaa, vakautta ja turvallisuutta. Mä en näe mitään tarvetta siihen, että mulla tämä rauha ja turvallisuus on EU:ssa semmoinen niin kuin tyhjä nolla-argumentti, että kyllä nämä valtiot voi olla yhteistyössä ja käyttäytyä fiksusti ja olla rauhassa ihan ilman tämmöistä EU:ta ja emuakin. Ei me tarvita EU:ta ja emua siihen, että täällä on rauha täällä Euroopassa. Kyllä siihen riittää ihan se, että eurooppalaiset kansat on päässyt vähän semmoisesta sotimisesta ylitteen, niin ei meidän tarvitse sotia enää. Me ollaan hypätty seuraavalle askeleelle. Toki ongelmaksi voi kohta muodostua se, että kun tänne roudataan liittävästi sakkia Lähi-idästä sun muuta, niin sitten voi olla, että ruvetaan taas sotimaan kohta. Niin. Onkohan se nyt ihan niin, että EU:n ansiosta Euroopassa ei ole enää kovin paljon sotia, jos nyt tietysti Venäjä unohdetaan ja ehkä onko nyt sitten, no Balkanilla tosiaan oli sotia 20-30 vuotta sitten, mutta onko EU nyt sitten se syy, minkä takia esimerkiksi Saksa ja Ranska ei sodi keskenään enää? Mä epäilen asiaa. Jos katsoo vaikka jotain Etelä-Amerikkaa, niin eihän sielläkään ole mitään Etelä-Amerikan unionia, mutta eihän nekään valtiot taida ainakaan missään kolmannessa maailmansodassa keskenään olla, ja muutenkin sotiminen on vähentynyt kyllä. Niin, ja Euroopassakin nämä kansat on sen verran päässyt eteenpäin ja sivistyksessä, ja sitten se, että ne ymmärtää sen, että jos täällä ruvetaan sotimaan, niin lopputulos on kaikkien kannalta katastrofi.
vaan. Ei ole mitään, kenelläkään valtiolla, jos nyt lähdettäisiin ryllistään tässä keskenään taas uudestaan, niin kaikki häviää, kukaan ei voita. Niin, no sanotaan, että Merkel on vähän semmoinen vallanhimoinen tyyppi, ja hänhän on nyt päättänyt sitten, että Suomen pitää ottaa matuja. Ja monella tavalla Merkel on nyt sitten päättänyt, että Saksa ulottaa vaikutuspiirinsä aika moniin maihin Euroopassa, omien rajojensa ulkopuolelle siis. Että tavallaan kyllähän, jos siellä Saksassa on joku tämmöinen itsekäs johtaja, niin kyllähän se pystyy sotkemaan Euroopan asioita ihan ilmankin sojulistusta. Niin, ja siis sillähän se pystyy tänä päivänä tekemään, mutta ei Merkelistäkään olisi siihen, että Merkel lähtisi tänä päivänä enää viemään Eurooppaa ja Saksaa mihinkään suursotaan, ei ikipäivänä lähtisi enää Merkel semmoiseen. Joo, ei varmasti. Mutta siis tätä kauttahan kannattaakin sen toimia. Sen kannattaa tällainen poliittisesti, ja sitten kun on tämmöisiä hännystelijöitä niin kuin Suomi, niin kannattaa toimia niiden kanssa, käyttää niitä hyväkseen joka paikassa. EU-jäsenille on aika vahvaa kannatusta Suomessa, ja se on ollut päinvastoin nousussa kuin laskussa. 2000-luvun alussa 31% suomalaisista halusi erota EU:sta. Se on aika korkea määrä. Voisikohan johtua siitä, että siihen aikaan Suomi vietiin ilman kansanäänestystä euroon, niin se voi olla, että aika iso osa porukasta oli siinä vaiheessa aika kyrpiintyneitä kyllä, kun se suomalaiset ei todellakaan halunnut mennä euroon silloin. Niin, silloinhan se oli kuitenkin vielä niin uusi asia, että nyt siitä on jo 25 vuotta tai ylikin 25 vuotta, eli nyt se on jo tapahtunut tosiasia ollut jo pitkään. Ymmärtään sen, että ihmiset on tottuneet siihen asiaan. Mä en kuitenkaan usko, että Suomi kokonaisuutena on muuttunut vähemmän eurokriittiseksi tänä aikana. Että itse esimerkiksi mä olin tuohon aikaan 20 vuotta sitten ehdottomasti sitä mieltä, että EU on hyvä, euro on hyvä. Kun en mä tiennyt silloin oikein enempää, mutta nyt mun näkemykseni asiasta on muuttunut huomattavasti monimuotoisemmaksi. Kyllä mä niin edelleenkin EU:sta lähtökohtaisesti aika paljon tykkään, mutta nyt on tullut paljon kriittisempäkin ajattelua mukaan. Kyllä, juuri näin. Että tämä on just se jutun juoni, että EUhan on sellainen iso käsite, kokonaisuus ja kaikkea muutakin kuin se pelkkä EU, niin kuin siellä on monia hyviäkin asioita, ja siinä on nimenomaan se, että EU:sta olisi otettavissa hyötyä, mutta sitä ei haluta käyttää, koska me ollaan tämmöisiä hännystelijöitä. Mutta se on yli puolittunut tähän päivään mennessä. Vuonna 2019 enää ainoastaan 14% suomalaisista halusi erota Euroopan unionista. No, siinä on tietysti tämäkin puoli, että suomalaiset ymmärtää sen, että jos nyt lähdettäisiin eroamaan ihan surutta Euroopan unionista, niin Suomella ei ole sellaista vipuvartta maailmalla, kun Britannialla on. Ja kun nyt me ollaan nähty, kuinka vihamielisesti EU suhtautuu Britanniaan, niin Suomen EU-eroaminen tässä vaiheessa olisi todella huono juttu Suomelle sen takia, että Suomen niin kun monet asiat menisi ihan päin honkea, koska Suomella ei vaan ole semmoisia kauppasuhteita ja kauppamahtia, kun Briteillä on tässä ollut koko ajan. Britit voi tehdä itse aika paljon enemmän, ja Suomi ei edes vähän tänne niin kun Euroopan unionin sisälle loukkuun, jos Euroopan unionille olisi Suomeen päin rajat sitten sen takia kiinni. Sen takia siinä on vähän se, että me ei pystytä ihan sellainen niin suvereenisti tuosta noin vaan hyppään pois sieltä, vaan nimenomaan meidän pitäisi ottaa se hyöty sieltä Euroopan unionista. Ja niin. Lähteä emusta kiireesti. Joo, mä en sitten tiedä, pystyykö emustakaan oikein lähtemään kauhean helposti, että teoriassa se kai, onko sitä edes mitään sääntöä EU:ssa, että voi, miten se prosessi menisi, että lähtee pois tuota eurosta. En osaa kyllä sanoa, miten se siinä kohtaa niin kuin tapahtuisi sitten. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. EU-tyytyväisyys on erittäin suurta etenkin nuorten kohdalla. Nuorista yli kahden... No, nuorten kohdalla EU-tyytyväisyys taas johtuu aivan puhtaasti siitä, että nuoret ei tiedä mistään muusta. Aika harva tämmöinen 3-5-kaan, niin kuin minä, niin tietää oikeasti paljon mistään muusta kuin... Jos et sä seuraa yhtään politiikkaa, etkä ole politiikassa mukana, niin et sä tiedä yhtään mitään, mitä on ollut ennen Euroopan unionia ja EUta. Että mäkin olin 10 vuotta silloin, kun Euroopan unioniin liityttiin. Niin, mäkään nyt ihan liikaa pitäisi johtopäätöksiä siitä, että jos nuoret enemmän EUta kannattaa, koska nuoret on kuitenkin koulussa ja siellä sitten on selkeätä indoktrinaatiota siihen suuntaan, että EU on, mitäs Alvi nyt sanokaa, että hyvä, kiva, jee, että EU on just semmoinen. Niin. Siinä ei ole mitään pahaa, paitsi rasistit vaan on sitä mieltä, että siinä on jotain pahaa asiaa. Niin kun opettajat kertoo nyt sitten, että
voihan olla, että monetkin niistä nuorista, jotka nyt suhtautuu erittäin positiivisesti EU:hun, niin he sitten myöhemmällä iällä muuttavat mieltään. Toinen asia on sitten tämä, että tässä on katsottu tämmöinen oikein sukupuolineutraali animaatio. Siinä on niin, vihreä animaatio. Niin, täytyy olla kaksi kivaa palluraa. Ei ole mitään mistä huomaa. No okei, toisella on vähän pidempi tukka ja sitten vaaleanpunainen väri. Toi on muuten aika paha muuten itse asiassa. Aika paha, joo, mutta tota, ei ole ainakaan tota, lihavien syrjintää siinä, kun ne on molemmat lihavia. Keskivartalolihavia vielä, kaikkein pahinta lihavuutta. Molemmilla on äärimmäisen hoikat jalat. No kappas vaan. Ja toisella on vähän sinertävät housut, niin sekin on kyllä paha. Niin pojalla nimenomaan niin. Sinertävät housut. Onko tässä sittenkin tästä animaatiosta havaittavissa, että Alviira on nyt mennyt pahasti metsään? Tai onko tässä kyse siitä, että me vain oletetaan nyt noiden sukupuolet? Että jos tuo vasemmanpuolinen onkin se poika ja oikeapuolinen on muun sukupuolinen vaikka. Niin, tai molemmat on helikoptereita. Niin, ei saa olettaa. Otetaan sinne näköjään, tuli joku innokas laittaa kommenttia, tulikos? Jaha. Ah. Hän laittoi järkevän kommentin siihen. Hän laittoi tämä se tuli 2 hours ago ja nyt tuli ilmoitus tänne. Aika erikoista. No ei se mitään. Tuli toiseen videoon ja taas YouTube on poistellut sinun hänen kommenttejaan. Niin. Joo, en ole kyllä poistanut yhtäkään kommenttia sieltä, että takkutukan täytyy nyt vaan laittaa YouTubelle hyväksyttävämpiä kommentteja. 80% ajattelee, että EU-jäsenyys on Suomelle hyvä asia ja että se vahvistaa Suomen roolia maailmassa. Nyt täytyisi muuten, Alviina, muistaa sitten sekin asia, että on tämmöinen vanha sananlasku, joka pitää jollain tavalla paikkansa, että jollet ole nuorena vasemmistolainen ja aikuisena sitten oikeistolainen, niin olet idiootti. Niin, tai jos et ole nuorena vasemmistolainen, niin sinulla ei ole sydäntä, ja jos ei ole, niin, jos niin, ole vanhemmin konservatiivinen, niin sitten että sinulla ei ole aivoja. Niin. Eli tämäkin voi olla Alviina vähän tässä jutussa mukana nyt sitten. Se saattaa olla. Tätä koronaelvytyspakettia kohtaan perustellaan esimerkiksi veronmaksajien rahoilla ja taloudella. Ja tämä onkin tärkeä asia, mikä huomioida. Kerrankin olemme Alviinan kanssa, tai ainakin minä olen samaa mieltä. On äärimmäisen tärkeä asia huomioida se, että ne on veronmaksajien rahoja, mitkä siinä tukipaketilassa lähtee. Ja mun mielestä siihen pitäisi vielä lisätä se, että ne on niiden samojen nuorten rahoja, jotka äänestää vihreitä ja vasemmistoliittoa ja tykkää EU:sta ja emusta ja kaikesta yli kaiken ja haluaa sitä tukipakettia, niin ne on niiden rahoja, koska se otetaan velkana ja se maksetaan vasta tulevaisuudessa. Joo, tosin täytyy sanoa siihen se, että ne ei ole välittömästi vielä heiltä otettuja rahoja, koska ei ne nuoret vielä todennäköisesti ole niin kuin tienaamisensa huipulla. Tienaamisensa huipulla ehkä ihminen on joskus 40-50-vuotiaana ehkä, jos varmaan sen 50-vuotiaana, että nuorena 20-vuotiaana 15-vuotiaana varmaankin tämmöisiä asioita ei sillä tavalla tule ajatelleeksi, koska ei itse joudu maksamaan paljon. Niin tässäkin juuri se, että he voivat sitten vanhempana muuttaa mielensä. Ja voidaan sanoa myöskin se, että koska miehet maksavat kuitenkin selvästi naisia enemmän veroja, niin nehän on erityisesti miesten verovaroja, jotka siellä menee. Sekin vielä. Kuitenkin. Suomi hyötyy erittäin paljon EU:n yhtenäisyydestä ja sisämarkkinoista. 2019 se laskettu hyöty Suomelle oli 18,5 miljardia euroa. Joo, mutta miten tämä liittyy siihen tukipakettiin? Tämä 18,5 miljardia euroa tulee Suomelle tästä tukipaketista huolimatta, ja se tukipaketti olisi voitu jättää tekemättä, ja siitä huolimatta olisi tullut tämä 18,5 miljardia, tai ainakin aika paljon sinne päin. Niin, tuo on kyllä todella suuri raha. Sehän on 10% Suomen BKT:stä. Että en nyt sano, etteikö se voisi olla totta, mutta olisi kyllä kiinnostavaa tietää, että mihin Alviina perustaa tämän arvion, että noinkin iso raha tulisi EU:sta hyötyä. Kun me tiedetään kuitenkin, että taloustieteilijät aika usein vetelee hatusta näitä lukuja. Ja jos miettii vaikka viimeisiä viikkoja, että miten koronalukujakin on laskeskeltu, niin sieltä potenssilaskua vaan käyttää, niin sillä saa joku ihan todella ison luvun. Että toivottavasti tässä ei ole käytetty potenssilaskua sentään. Ei, mutta tässä on se, että Suomi varmasti saa, siis Suomeen varmasti. Mä en epäile hetkeäkään, etteikö Suomeen tulisi ton verran rahaa sisämarkkinasta vuositasolla.
Ei se, niin kuin, se ei ole se ongelma, että sitä voisi tulla tuon verran sisämarkkinoilta rahaa tänne Suomeen. Mutta tuleeko se sieltä sisämarkkinalta se raha nyt tämän tukipaketin ansiosta vai siitä huolimatta? Ja saataisiko me toi raha ainakin lähestulkoon takaisin samalla verran, jos me ei oltaisiin osin tässä tukipaketissa. Plus sitten se, että paljonko täältä lähtee sinne EU:n sisämarkkinalle rahaa. Paljonko me myös ostetaan sieltä muualta EU:n sisämarkkinalta tänne päin tavaraa. Tässähän puhutaan mun ymmärtääkseni ainakin vaan pelkästään siitä, että paljonko suomalaisille Suomen myynti on EU:n sisämarkkinalla. Joo, joo, kyllä toi ihan hyvin voi olla tottakin. Tietysti se toinen, ehkä vähän relevantimpi kysymys on se, että kuinka paljon Suomi hyötyy verrattuna muihin maihin. Mä luulen, että Saksalla se hyöty on vielä paljon suurempi kuin Suomella. Siis niin kuin jopa väestömäärään suhteutettuna, ja Ruotsilla saattaa olla paljon suurempi, ja Italiallakin saattaa olla nyt suurempi, kun Italialle maksetaan paljon rahaa. Tämä Unkarilla esimerkiksi se varmaan aivan jättimäiset hyödyt. Ja sitten tässä pitäisi olla se, että tähän pitäisi tehdä se sama juttu tässäkin arviossa, se, että paljonko Suomi ostaa tavaraa sieltä EU:n sisämarkkinalta, paljonko Suomi kuluttaa rahaa sinne EU:n sisämarkkinalle, ja paljonko Suomi menettää rahaa, kun se menettää sen 4,6 miljardia nyt tässä tukipaketissa, niin onko Suomi tässä kohtaa enää sitten nettohyötyjä vai taas kerran nettomaksaja? Tätäkään ei tässä oteta ollenkaan huomioon, että kumpaan suuntaan se keissi menee, niin kun sitten kun lasketaan kaikki yhteen. Me ei ole mitään järkeä ikinä verrata tällaista yksittäistä tuloa jostain asiasta ja unohtaa ne kaikki, mistä se koostuu. Että esimerkiksi just tämä on ihan normi yritysmaailman juttu tämäkin, että sä voit sanoa, että sun yrityksen liikevaihto on mitä? 10 miljoonaa. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, jos sun yrityksen liikevaihto on 10 miljoonaa, ja sun yritys tekee siitä huolimatta 10 miljoonaa tappio, niin se ei ole kauhean lohduttava se 10 miljoonaa liikevaihto. Se vaan kertoo, että sulla on iso liikevaihto, mutta tulee tappio. Niin, no, eikö tässä puhuttu kuitenkin nettovoitosta tuossa 18 miljardissa, eikä pelkästään liikevaihdosta? Yhtenäisyydestä ja sisämarkkinoista. Kun? 2019 se laskettu hyöty Suomelle oli 18,5 miljardia euroa. Tämä on aina. Niin, se sanoo laskettu hyöty, mutta se ei. No, mä väittäisin edelleen, että se tarkoittaa sitä, että Suomelle tuleva rahasumma sieltä EU:sta sisämarkkinoilta. Paljonko Suomen vienti on EU:n sisämarkkinoille? Mä väittäisin, että se on tuo 18,5 miljardia. Mutta ei sitä tietysti ihan satavarmaksi pysty sanomaan, mutta väittäisin, että se on näin. Suomen vienti, se mä luulisin olla paljon suurempi kuin 10% BKT:stä EU:hun. Mutta sitten, no, jos on, mutta voihan se olla, että se on tosiaan se, että paljonko Suomi oikeasti, Suomelle on jäänyt käteen siitä sisämarkkinoille menevästä rahasta. Joo, katsotaan, Suomen vienti kuukausittain olisi noin 6 miljardia euroa ylipäätään, siis kokonaisuudessaan kaiken kaikkiaan, eli joku 60 miljardia euroa Suomen vienti olisi noin niin kuin vuodessa, 70 miljardia, eli toisin sanoen siitä. Niin EU-alueelle vai kaikkinensa? Kaikkinensa. Niin, niin 30% menisi EU-alueelle. Ja tämä sanotaan alempana, että vienti Saksaan, ei kun tämä laski, okei, okay, laski prosentti. Vienti EU-maihin laskikaan, ei puhuta, tässä ei puhuta mitään absoluuttisista luvuista, että paljonko, no se on valitettavaa, mutta joo. No se jää vähän auki, mutta se ei edelleenkään poista sitä tosiasiaa, että Suomen, että tulisiko toi 18,5 miljardia tästä tukipaketista huolimatta vai sen tukipaketin ansiosta tänä vuonna. Niinpä. Aivan valtava summa. Vastapainona Suomi joutuu maksamaan 4 miljardia euroa tähän elvytyspakettiin, mutta se hyöty, mitä Suomi saa, on silti taloudessa moninkertaisesti enemmän. Niin, jos se voidaan vähentää noin, mutta miksi sinä, Alviira, oletat, että Suomi ei saisi sitä 14 miljardia vähintään sieltä Euroopan unionista rahaa, vaikka tätä tukipakettia ei maksettaisi? Niinpä, katsotaan, oletteko täältä yhtään parempaa. Kokonaiskehitysvolyymi, se oli se joulukuussa 2019 oli
5,5 miljardia näköjään vienti. Löytyisikö yhtään parempaa? Euroalueelle vai kaikkinensa? Kaikkinensa. Ei löydy oikein nyt nopeasti mitään. No, jos mietitään, se olisi noin 60 miljoonaa tai miljardia olisi Suomen vuotuinen vienti kokonaisuutenaan, niin jos siitä ajattelee, niin 30% siitä EU-alueelle, niin ei se mun mielestä kauhean välttämättä väärältä kuulosta. Venäjälle menee todella paljon Suomesta vientiä, ja sitten kyllä meillä nyt jenkkeihinkin menee mun mielestä vientiä ja tämmöistä. Että ei se nyt kauhean väärältä kuulosta, välttämättä, että 30% Suomen viennistä menisi EU-alueelle suunnilleen. Niin hankala sanoa. Mä nyt veikkaisin, että se yli puolet menisi EU-hun. Suomen vienti. Pitäisikö yhtään parempi? Nyt kiinnostaa tämä asia todella paljon, että paljonko viedään. Katsotaanpa nyt. Mutta siis tosiaan kyllä mä sen uskon, että ei se nyt varmasti ainakaan selvästi yli 2/3 ole. Että jos me sanotaan, että se olisi 40 miljardia vaikka. 60% on euroalueen osuus. Joo, EU-main osuus Suomen tavaraviennistä on 60% ja euroalueen osuus on 39%. Euroalue ja EU. No joo, jos on tämä euroalue kuitenkin, tähän täytyy puhua nyt eurosta. Niin no euroalueestahan me tämä maksetaan. Joo, että se olisi sitten kuin 40 miljardia yhteensä, ja tässä arvioidaan siis, että puolet siitä on voittoa, mikä on. Niin. Mitenköhän se tuommoiseen tulee, että puolet siitä jopa olisi voittoa. Jos niin kuin 50% liikevaihdosta on liikevoittoa, niin sehän on todella valtava luku. Se on kyllä todella kova luku. Mutta toki Suomen verotusaste, se voi pitää jopa paikkansa, kun Suomen verotusaste on niin korkea, että se on yli 60% tai yli 70% tällä hetkellä Suomen kokonaisveroaste, niin sinne mielessä se on jopa mahdollistakin, että se olisi tuommoisessa huitelissa. Että paljon sieltä Suomelle jäisi periaatteessa niin kuin veroeuroina käteen, jos meille jäisi sitä. Mutta edelleen pysytään siinä alkuperäisessä kysymyksessä, että saadaanko me sillä 4 miljardilla aikaan se, että sillä 4 miljardilla, kun me annetaan se 4 miljardia sinne, niin me saadaan sieltä nyt sitten sen ansiosta enemmän takaisin kuin mitä me saataisiin, jos me ei oltaisi annettu sitä 4 miljardia sinne. No se on hyvin, hyvin epäilyttävä ajatus. Voihan siinä käydä jopa sillä tavalla, että jos saksalaiset ei tee niin paljon Italian kanssa kauppaa, niin sitten saksalaiset tekin suomalaisten kanssa enemmän kauppaa. Voisi jopa olla, että sitä olisi hyötyä. Juuri näin. Toi. Mä itse ajattelen, että EU:ssa on tosi paljon kehitettävää. EU ei todellakaan ole valmis. Jos multa kysyttäisiin jossain kyselytutkimuksessa... Nyt mä oon taas samaa mieltä. EU ei todellakaan ole valmis ja siellä olisi aivan pirusti kehitettävää. Mä veikkaan, että meidän kehityskohteet on Alviinan kanssa sitten vähän eroavaiset, mutta mä olen samaa mieltä, että EU:ssa on paljon kehitettävää. No kyllä olen minäkin, mutta tosiaan jos Alviina sitten haluaisi kehittää sitä antipersusuuntaan, niin sitten me ollaan kyllä ihan 118 eri mieltä siitä, että mihin suuntaan EU:ta pitäisi kehittää. Mutta ei muuta kuin mennään katsomaan. Niin mäkin saattaisin vastata, että EU ei ole menossa oikeaan suuntaan, koska mä ajattelen, että EU ei tee riittävästi vielä esimerkiksi ilmastokriisin torjumista. No niin. Ja varmaan Suomen etunenässä pitäisi tehdä vielä enemmän EU:ssa ilmastokriisin eteen, eli ei muuta kuin ajetaan EU:sta vaan se vähäinenkin teollisuus, mitä täällä vielä on, niin alas vaan pelkästään sen takia, että ilmastohumppa ja Kiina saa saastuttaa, kyllä. Suomen pitää pohtia enemmän ilmastoahdistusta ja meidän pitää olla ilmastojohtaja, kokoamme suurempi kansakunta ja liputtaa teollisuutemme Kiinaan ja Hollantiin. Se on se, mikä... Ja maailma pelastuu. Ja maailma etenkin pelastuu. Mutta kyllä mulla on toivoa, että me voidaan siinä asiassa päästä eteenpäin. Ja oikeastaan meillä on aika vähän muitakaan vaihtoehtoja. Suomi on yksittäisenä maana tosi pieni. Ja mekin ollaan aika... Me ollaan taas samaa mieltä. Suomi on yksittäisenä maana tosi pieni. Mä oon ollut tällä kertaa Alviinan kanssa jo 3 kertaa samaa mieltä. Mua rupeaa pelottaa, pitäisiköhän mun kohta liittyä vihreisiin. Onko tuossa Riku Rantala vai kuka toi mahtaa olla? Näyttää Riku Rantalalta, joo. Kaarnavene-setä. Setä Kaarnavene, joo. Ei ole Ari Lahdenmäkeen laitettu kuitenkaan.
geopoliittisesti, meillä on Venäjä naapurissa. Tämä on aika hankalaa meille ja me ollaan vahvimmillaan, kun me ollaan osana isompaa kansainvälistä yhteisöä. Mulle ei... Joo. No me ollaan vahvempia, kun me ollaan osana isoa kansainvälistä yhteisöä omalla tavallaan, mutta mä en nyt pidä sitä minä niin kuin absoluuttisena huippuarvona, että se on niin kuin ihan maailman tärkein asia meille. Jos se iso kansainvälinen yhteisö on meidän kannalta kaikilla mittareilla negatiivinen, niin se ei ole hyvä asia. No ei se nyt ihan kaikilla mittareilla sentään negatiivinen taida olla. Kyllä pidän niin kuin jollain tavalla ihan toivottavan, että joskus tulisi se päivä, jolloin EU pystyisi yhdessä yhtenä miehenä ja naisena vaikkapa Venäjää vastustamaan silloin, kun Venäjä tekee jotain todella ikävää. Tai USAta. Se olisi ihan kiva juttu, mutta siitä ollaan todella kaukana. Ja se ei varmaankaan tule sillä, että EUn kansat saadaan riitelemään keskenään, pakottaen ne maksamaan toistensa kuluja. Ei varmasti. Itselleni on tärkeää, että me rationaalisesti ratkaistaan ne EUn yhteiset ongelmat ja toimitaan sillä tavalla, mikä siihen on fiksua. Ja jos nyt tässä tilanteessa fiksua on se, että me esimerkiksi tuetaan myös vähän muita jäsenmaita, niin mä oon silleen, että okei, fine. Totta kai, kunhan EUn talous ei kaadu ja kunhan kaikki ei niin kuin mene ihan... EUn talous ei kaadu. Kyllä ne muut maat olisi saanut itsekin sitä velkaa otettua. Ei Suomen olisi tarvinnut sitä velkaa sinne lahjoitella. Ja sitä paitsi muutenkin se olisi ollut ihan hyödyllistä, jos se aiheuttaa sen, että sitten emu kaatuu ja euro kaatuu, niin se aiheuttaa sen. Se on sellainen epäterve valuutta, yksinkertaisesti. Ja pitäisi senkin olla ihan fine, että jos suomalaiset eivät halua 32 000 matua vuodessa, niin me voidaan laittaa rajat kiinni. Nyt me ollaan maktu niin paljon rahaa, että kyllä vähintään tuommoisen pitää olla fine. Ja sitten koronatestit rajalle. Niin, tämä on mulle ainakin ihan ok. Huomaatko muuten kohtuullisen tuommoinen niin kuin uhkaava kuva laitettu tuohon, että ydinpommit räjähtelee maapallolla heti, jos EU:sta, jos ei me rahaa anneta sinne? Oho, aika kamalaa. Italiasta räjähtää. Italia. Mutta yksi kritiikki näitä nyt tuettavia jäsenmaita kohtaan on mun mielestä ihan perusteltu. Ja se on se, että monissa maissa ei ole ollenkaan niin tehokasta verotusjärjestelmää ja talouden pitoa kuin vaikka meillä Suomessa. Voitaisiko me lähettää sinne suomalaiset verotusasiantuntijat neuvomaan vähän Italialle, kuinka verotetaan kunnolla? Niin, Italia ei verota omaa kansansa ollenkaan samalla tavalla. Kyllähän ne voisi verottaa sitä porukkaa, kun siis jos heillä on taloudellisia vaikeuksia, niin sieltähän sitä rahaa saa. Ei tarvi suomalaiselta ottaa. Niin, mutta tässä on se, että miksi verottaa sitä omaa kansansa, jonka olot silloin heikkenee, jos vaihtoehtona on se, että typerät pohjoismaalaiset maksaa heidän puolestaan. Kyllä mä ymmärrän täysin, miksi Italia toimii niin kuin he toimii. Mä voin ymmärrä sitä, minkä takia suomalaiset toimii niin kuin suomalaiset toimii tässä kohtaa. Se on hyvä kysymys ja täytyy sitten itsekin ruveta miettimään, että jos joutuu verovelvollisiksi isoista rahoista, niin pitäisikö sitten mennä vaikka USAhan töihin, niin sitten ei tarvitse maksaa tuommoisia jättisummia. Meille tulee sitten pitkä välimatka ja riittääkö enää internetin nopeus pitämään StreamYardia pystyssä? Kyllähän valon nopeus aina riittää, että... Ja huonot uutiset kulkee kyllä nopeammin kuin valon nopeus. Verotuksen ongelmat ympäri Eurooppaa, etenkin Etelä-Euroopassa, johtaa siihen, että myös taloudenpito on vaikeampaa. Ja hyvinvointipalvelujen, terveyspalveluiden rahoittaminen on vaikeampaa, mikä osittain pahentaa tätä koronakriisiä. Ja meillä Suomessa on ainutlaatuisen tehokas järjestelmä, ja tämän pitäisi ehdottomasti olla meidän vientituote muullekin Euroopalle. Ja Euroopan unionin pitäisi tehdä paljon enemmän veronkierron ja parempien verotusjärjestelmien rakentamiseen. Kuulostaa tylsältä, mutta se on asia, mikä olisi todella tarpeen kestävän talouden takia. Mulla on vähän semmoinen kutina, että noin muut maat ei missään tapauksessa halua tämmöistä suomalaista himoverotusjärjestelmää heidän kansojensa kiusaksi, kun täällä Pohjolassa jo semmoinen on ja täältä voidaan kyllä sitten lahjoittaa rahaa sen mukaan, kun on tarvetta. Ai sä et usko, että jos Suomi antaa veroasiantuntemusta, niin italialaiset ei tule sanomaan, että oi voi, lol, ihanaa, me saadaan vihdoinkin suomalaista veroasiantuntemusta. En usko, että italialaiset ottavat meitä kauhealla innolla vastaan kyllä. Se voi tietysti olla. Se voi tietysti olla, että tuo on semmoinen juttu, että ei tule verotuksesta Suomen uutta Nokiaa, niin kuin ei ehkä siitä vihreästä siirtymästäkään.
vihreä siirtymä ja verotus, Suomen uudet Nokiat. Siinä olisi aika semmoinen niin kuin timanttinen lausahdus SDP:lle. EU:sta voi olla monta mieltä, mutta yksi merkittävä hyvä EU:n puoli on se, että EU tuo meille turvallisuutta. Käytännössä EU on se taho, joka lopetti sodat tällä alueella. Just joo. Ei. Väärin. Tällä alueella lopetti sodat se, että muuan Hitleri meni ja kaatui. Sen jälkeen tuli Euroopan unioni ja sun muuta kaikkea. Sitten vähän sodittiin vielä, kun oli vähän sotasempaa sakkia, mutta nyt ei ole sodittu, kun on vähän hokattu, että siinä ei ole mitään järkeä. Eli se on ollut EU, joka ne sodat lopetti. Eli EU hyödyttää meidän taloutta, meidän liikkuvuutta, meidän koulutusta, kulttuuria, ja sillä on potentiaalia ratkoa ympäristöongelmia, ilmastokriisiä. EU hyödyttää meidän koulua ja sun muuta. Muistaakseni Suomen PISA-tulokset on koko ajan jatkuvassa laskussa, niin se ei kuulosta siltä, että EU hyödyttää. Vapaa liikkuvuuskin on vähän niin ja näin. Mun puolesta voitaisiin olla ilman vapaata liikkuvuutta, jos Suomen rajoilla olisi rajatarkastukset, jotka estäisivät sitten esimerkiksi 2015 vuoden kaltaisen mamuvyöryn tänne. Niin mun mielestä olisi ihan positiivinen juttu, jos meillä ei olisi vapaata liikkuvuutta siinä kohtaa. Sitten paitsi ennen EUta, niin suomalainen on päässyt passia vilauttamalla ihan melkein mihin vaan maailmassa, koska Suomen passi on ollut todella hyvä asiakirja. Niin ja itse asiassa, siis, jos nyt lentää... No nyt ei varmaan voi lentää ollenkaan, mutta vaikka lentäisi Suomesta Saksaan nyt, tai viime vuonna, vuosi sitten, jos lentäisi, joutuu siltikin näyttämään passia lentokoneessa tai lentokoneeseen mennessä. Että edes siitä ei olla päästy eroon. Että joo, se hyödyttää vapaata liikkuvuutta EU, mutta vapaa liikkuvuus ei hyödytä Suomea. Niin, ei suomalaisi. Ei todellakaan hyödytä. Että tässähän Alvin nyt kertoo just, että minkä takia EU:ssa ei kannattaisi olla. Mm. Turvata se, että meillä on turvalliset elintarvikkeet täällä. EU turvaa meille turvalliset elintarvikkeet. Mulla on semmoinen kutina, että suomalaiset elintarvikkeet olisi aivan puhtaita ihan ilman EU-takin. Mä en usko hetkeäkään, että EU olisi siinä jotenkin lohduttava. Mä en usko siihenkään, että kurkun käyryydellä on jotain merkitystä siihen, että onko se terveellistä vai ei. Voi se olla, että EU:n elintarvikevirasto nyt jotain hyödyllistä tekee. Ehkä se ei ole niitä EU:n vähiten hyödyllisiä asioita, kun se tekee standardoiva kaikkia näitä lisäainemerkintöjä esimerkiksi. Siitä en rupea valittamaan ainakaan. En mä epäile sitä, etteikö ne tekisi siinä mielessä hyvä, mutta mä en usko, että sillä on niin kuin suomalaisen ruoantuotannon kannalta mitään suurempaa positiivista merkitystä, että sillä on varmasti enemmän hyötyä sitten justiinsa sinne Italiaan ja sinne päin, että sielläkin olisi niin kuin jotain vähän turvallisempaa ja parempaa ruokaa. Ehkä näin, kyllähän suomalainen ruoka on puhdasta muutenkin ollut. Monenlaisia tosi normi-ihmisille tärkeitä asioita. Ja sen takia mä kannatan EU:ta kaikesta siitä kehittämistyöstä huolimatta, mitä siellä pitää tehdä. Mutta mun mielestä Alviinan video oli sen pituinen se. Mun mielestä tässä näissä vihreiden jutuissa on hieno, kun näissä huomaa sen saman jutun tässä Alviinassa, kuin mitä oli Maria Ohisalasta. Heillä on varmaan sama toi esiintymiskonsultti, jossa on koko ajan tämä käsi tekee koko ajan tämmöistä liikettä. Ja kerrotaan, että tämä on hyvä asia. Aha, tämä on hyvä asia. Sitä sanotaan aina. Sanallaan kanssa aika mielenkiintoinen esiintymiskonsultti. Että sitten sanotaan, että kuten hallituksessa olemme puhuneet ja hallitus tekee työtä ja ei vasta kuitenkaan siihen varsinaiseen kysymykseen, mikä hänelle esitetään. Että hänellä ei ehkä ihan sama esiintymiskonsultti, mutta kuitenkin joku aika mielenkiintoinen semmoinen, että suomalaiset ehkä tarvitsisi vähän paremman esiintymiskonsultin. Kiertokonsultti. Kiertokonsultti, no se on juuri sellainen. Nolla toleranssi kysyy tai heittää tuolla tuollaisen arpajaisen tähän, että olisikohan EU maksanut tuon videon, koska EU tukee tuollaista toimintaa. No voi hyvin olla, että Alviina saa EU-takin näihin videoihinsakin rahaa, mutta eiköhän Alviina europarlamentaarikkona saa ihan sen verran rahaa muutenkin, että hänellä on varaa maksaa näiden videoiden tuotanto. Kyllä ihan kohtuullisesti, että ei nämä niin ihmeellisiä nämä hänen videonsa kyllä ole, etteikö näitä pystyisi aika edullisesti toteuttamaan jo videotuotantoyritykset. Esimerkiksi minä pystyisin toteuttamaan nämä kyllä. Kyllähän se varmaan onnistuu. Ei vaikuta nyt ihan kauhean kalliin budjetin jutuilta, mutta eipä tarvitse ollakaan. Kyllähän video halvalla budjetilla saa hyviä videoita. Juuri näin.
tämmöisiä höpöttelyjä meillä tähän keskiviikkoiltaan. Haluaako joku tulla vielä heittämään pikkusen läpyskää? Siellä on linkki, on kuvauskentässä, jos haluaa tulla heittämään vielä tähän loppuun nopeasti pienet läpyskät, ennen kuin lähdetään Eliaksen kanssa keskiviikkoillan viettoon. Mitäs Elias, olisiko tällä viikolla, niin heitetään taas sitten vähän jälkiviisaita, niin mitä odotat tämän perjantain jälkiviisailta? Joo, no mitäs on tullut viimeinen vuosi? Mulla on semmoinen odotus, että siellä puhutaan koronasta jotakin. Koronasta voi olla, että puhutaan. Nyt näyttää siltä, että saattaa kuntosalit mennä kiinni. Se on huolestuttavaa. Mutta mä kuulin tästä kuntosalikeisistäkin semmoista pikkuvilliä huhua, että kuntosalit menee kiinni, mutta yrityksien sisäiset kuntosalit saa olla edelleen auki. Tuohan on mielenkiintoista. Eli jos yrityksellä on omissa tiloissaan kuntosali, niin siellä saa kuitenkin käydä edelleen. Ahaa, tässä on hyvin johdonmukaista toimintaa. Mutta kyllähän tämä, tämä menee tämä kieltäminen ja kaartaminen ja kuurtaminen ihan mihin sattuu. Että tässä on ihan sama homma kuin kannabiksen kanssa mun mielestä tässä keississä. Me mennään tämän koronan kanssa koko ajan kaikkein huonoimmalla mahdollisella välimallin lohkaisulla, niin kuin kannabiksessakin, että leikitään jotain, että estetään sitä sen tautia leviämästä. Ihan sama kuin kannabiksessa, niin leikitään, että niin kuin että estetään sitä kannabista leviämästä ja jahdataan tuolla jotain pelkkiä pössyttelijöitä sitten kadulla. Ja koronan kanssakin niin suljetaan kaikki tältä sisältä, mutta siitä huolimatta virolaiset työntekijät saa mennä viikonlopuksi kotiin Viroon, missä on ihan järjetön koronakatastrofi käynnissä. Jaha, nyt tässä on 12 poikkeusta liikkumisrajoituksiin, mutta kuntosali ei kuulu niihin poikkeuksiin. Tämähän on valitettavaa, että on sitten menossa kiinni. Elikkä saattaa olla, että muutaman viikon päästä meidän jälkiviisaiden ja höpöttelijöiden näkijät, tai siis katsojat näkevät 20 kiloa painavamman Eliaksen, koska Elias ei ole päässyt kuntoilemaan. Se voi olla. Tämä on pelottava tilanne. Tämä on uhkaava tilanne. Jos paino siirtyy lihaksista rasvaan. Se on positiivista, se on pehmeyttä. Pehmeyttä, no niin. Se voi olla hyvä asia sitten. Nolla toleranssin tähän. Joo, eli muistakaa tosiaan kaikki, että muistakaa jakaa tätä videota someissa, niin muistakaa tilata kanava, muistakaa laittaa Nikolle vaalitukea, vaalituki, tilinumerokin löytyy deskistä ja kaikkea muuta, ja muistakaa käydä äänestämässä ja pysykää terveenä ja näin päin pois, niin ei muuta kuin höpötellään taas joku päivä.